Kato alas! Kelaa vähän! Lähdetään Joonaksen kierretystä selviin. Sitä näin enää. Jumala, miksi nyt on näin? Jos on noin korkealla, nyt se Ervaks tippuu, ihan sama, nyt se on. Nyt se kattoo, että tuolla mä asun nyt. Istu alas. Ei mä voi. Moottorit siellä perässä, se on ihan syksy. Ei sekään voi. Katso alas. Nyt vitutaan, mä tämän pitkä Kyllä se sinne pääs. Toi on se pahin. Hei, apua. Vitsi, se on alas. Ihan hirveet. Vittu tossa on vaan jalat. Se tulee nyt. Mä tärisen. Voi ei. Puuska sai tekoa! Kuuluu mitään kaikki! Uura! Huutaako sä? Tästä tulee uusi harrastus Heikille, sitä on varmaa. Kompakko esillä, saa olla toisen kerran. Sale jää kouluun. Ihan varmasti. 100.